Eli se, miksi mä kutsun tätä metsätanssiksi, niin johtuu siitä, että tätä voi tehdä tällä tavalla ulkona ja yhtä lailla metsässä. Ja sitten se, että tässä nää... No nyt on paljon, että mä ajatan jonkin verran laulaa tässä, niin tota... Sen sijaan ei vielä kannata lähteä piiristä pois. Koska se pingviinitanssikin meni ihan jees, niin se ei sitten, ei se paljon siitä eroa. Että... Maa mun keho, maa mun keho, vesi mun veri, vesi mun veri, ilma hengitykseni, ilma hengitykseni, ja tuli mun henki, ja tuli mun henki, maa mun keho, maa mun keho, vesi mun veri, vesi mun veri, ilma hengitykseni, ilma hengitykseni, aika monessa laulussa alkaa sanalla maa. Älkää antako sen häiritä. Ihan samalla meiningillä kuin äsken. Maa antaa voimaa. Maa antaa voimaa. Se meitä vahvistaa. Se meitä vahvistaa. Maa antaa voimaa. Maa antaa voimaa. Se meitä rakastaa. Se meitä rakastaa. Me ollaan vanhaa kansaa. Me ollaan vanhaa kansaa. Me ollaan uutta kansaa. Me ollaan uutta kansaa. Me ollaan samaa kansaa. Me ollaan samaa kansaa. Yhä voimissaan. Yhä voimissaan. Me ollaan vanhaa kansaa. Me ollaan vanhaa kansaa. Me ollaan uutta kansaa. Me ollaan samaa kansaa. Me ollaan samaa kansaa. Hei Anna. Hei Anna. Hei Anna hoija. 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 Hei Anna. Hei Anna, me saamme maasta voimaa, me saamme maasta voimaa, auringon valon tuomaa, auringon valon tuomaa, me saamme maasta voimaa, me saamme maasta voimaa, yhä uudestaan, yhä uudestaan, me saamme maasta voimaa, me saamme maasta voimaa. Auringon valon tuomaa. Me saamme maasta voimaa. Me saamme maasta voimaa. Hei Anna. Hei Anna. Hei Anna hoija. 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 Hei Anna. Hei Anna. Hei Anna hoija. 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 Hei Anna. Hei Anna.
mennään niihin syntytarinoihin, että on aivan täydellistä, kun meillä on tuo tähti taivastuolla. Ja sekin, että kun se olisi karhu sillä kuvaajassa aamulla on paikalla, niin kerrot mennään aiheeseen nimeltä karhun syy. Ja otetaan vähän vaiheittain sitten tämä seuraava juttu etenemistä. Palautin ja pitää lähteä viemään ja otetaan käsit kiinni ja perään. Opetellaan ensin tätä melodia. Missä on ohto synnytel... Ai niin, mä sanon sen, että siinä tulee yksi tämmönen tapu. Niin joo, voi jäkin sitä käsistä kiinni sen takia. Korjaan irti käsistä kiinni. Niin odottakaa se, että mulla tulee se yksi taputus ennen kuin toista. Missä on ohto synnytelty? Missä on ohto synnytelty? Missä on ohto synnytelty? Missä on ohto synnytelty? Mesikämmen käännytelty. Mesikämmen käännytelty. Mesikämmen käännytelty. Mesikämmen käännytelty. Jes, nyt kun saatte sen ryhmä. Mahtavaa. No, sitten kokeillaan silleen, että te toistattekin sen sillä tokalla melodialla. Eli se menee, mä nyt annan sen koko esimerkiksi. Se menisi näin, että missä on ohto synnytelty? Missä on ohto synnytelty? Missä on ohto synnytelty? Missä on ohto synnytelty? Mesikämmen käännytelty. Mesikämmen käännytelty. Nyt voimme ottaa käsit kiinni. Ja aloitetaan sitten aluksi pelkällä laululla. Ja sitten mä rupean tekemään tämmöistä uudenlaista liikettä liikkuessa, mitä voi joko matkia, tai sitten jos ei viiti eikä jaksa ja on liian monimutkaista, niin sitten voi vaan ottaa kävelyaskelia tai, ja pelkästään laulaa, tai sitten ihan vaan liikkua piirin mukana. Tämä on niin kuin sille, että voi tavallaan valita aina sen, että minkä asteen ottaa itselle. Tekeekö kaiken vai tekeekö vain sen, että liikkuu mukana. No niin. Tämä on siis tarina karhun synnystä. Missä on ohto synnytelty? Missä on ohto synnytelty? Mesikämmen käännytelty. Mesikämmen käännytelty. Karhun poikaa kasvateltu. Karhun poikaa kasvateltu. Tuona kun tykönä päivän. Tuona kun tykönä päivän. Otavaisen nouka päivän. Otavaisen nouka päivän. Seitsen tähtiin selällä. Seitsen tähtiin selällä. Illaa tessaa lakkaa tessaa. Illaa tessaa lakkaa tessaa. Vihjoissa hopeisissa. Vihjoissa hopeisissa. Kultaisessa kätkyessä. Kultaisessa kätkyessä. Tuolla kynnet leivottiin. Kämmenestä muuteltiin. Kämmenestä muuteltiin. Hampahasna puuteltiin. Hampahasna puuteltiin. Ehkä valitus. Mä rupesin mitään miettimään. Teettekö te tätä liikettä ja sitten unohin sen, mutta mitä piti tähän.
olisi kuullut meidän laulun. Hyvät veljet kello, hyvät veljet kello, juhlaa soitan suloisimman, juhlaa soitan suloisimman. Hyvät veljet kello, hyvät veljet kello, juhlaa soitan suloisimman, juhlaa soitan suloisimman. Hyvät veljet kello, juhlaa soiton suloisimman.